Eli kohta, kiitoksia. Kohta Karjalan tasavalta täyttää 100 vuotta ja tuli vaan mieleen, että jos kerätään täällä Karjalassa kaikkia joulupukkeja ja pakkosukkeja ympäri maailmaa Australiasta Islantian asti, avustatteko te meitä siinä asiassa? Se on oikein hyvä idea. Meillä vielä jäi 5 vuotta ja me voimme tekemään sen suuren juhla. Ja luulen, että koko maailmassa tulevat nämä ukkoja tekemässä juhla. Oikein hyvä idea. Kiitoksia. Odotamme sitä.